Meidän toimisto on avustanut satoja tekijänoikeuskirjeen saajia. Tässä videossa on vastaus yleisimpiin meille esitettyihin kysymyksiin. Näihin kirjeisiin on syytä suhtautua vakavasti. Oikeuksien haltijat on tehostaneet vertaisverkkojen valvontaa viime vuosina merkittävästi. Oikeudenhaltijoiden lakimiehet on hakeneet markkinaoikeudelta päätöksiä, jonka perusteella internetoperaattorit on joutunut luovuttamaan tilaajien yhteystietoja niistä liittymistä, joista oikeudenhaltijat on havainnut tekijänoikeusloukkauksia. Tämän vuoksi myös sinulle on saattanut tulla tämä kirje. Oikeudenhaltijat on lähettäneet kirjeitä jo kymmeniä tuhansia. He on valmiita sopimaan asian ilman oikeudenkäyntiä ja siksi tämä kirje. Se kirje pitää sisällään myös uhkauksen siitä, että mikäli osapuolet eivät löydä sovintoratkaisuja, oikeudenhaltijat on valmiita viemään jutun oikeuteen. Jos saat tällaisen tekijänoikeuskirjeen Hedman Partnersilta, Adultia tai Tekijänoikeusturva Totilta, niin oikeastaan kaksi vaihtoehtoa. Sä voit joko jättää kirjeen huomiotta tai sopia tämän asian. Jos sä tiedät, että sinä tai kukaan muu teidän taloudessa ei ole loukannut tekijänoikeuksia eikä syyllistynyt tähän tekoon, niin passiiviseksi jättäytyminen voi olla ihan hyvä vaihtoehto. Voit ilmoittaa silloin oikeudenhaltijoille, että kirjeen väitteet eivät koske liittymähaltijaa tai sinua, mutta säilytä kuitenkin tämä kirje varmuuden vuoksi. Vastapuolelle tarjotut selitykset ei ole meidän tietojemme mukaan saaneet heitä luopumaan vaatimuksista, eli se ei kannata. Sen sijaan lakimiehet on kyseneet sitten verkkoyhteyttä koskevia kysymyksiä näiltä, jos on soittanut sinne, ja näitä vastauksia oikeudenhaltijat on käyttäneet kirjeensaajia vastaan oikeudessa. Tämän vuoksi me ei suositella tällaista pitempiaikaista yhteydenpitoa oikeudenhaltijoille. Jos et reagoi kirjeeseen millään tavalla, niin oikeudenhaltijoiden tulee viedä asia oikeudenkäyntiin, tuomioistuimeen, mikäli hän haluaa periä vaadittuja korvauksia. Viimeisen vuoden aikana oikeudenhaltijat on laittanut vireille noin 20 oikeudenkäyntiä. Ja samaan aikaan oikeudenhaltijat on lähettänyt yli 10 000 kirjettä. Se todennäköisyys oikeuden joutumisesta on varsin pieni, mutta se on kuitenkin todellinen. Jos saat haasteen postissa, niin toimi välittömästi. Ota yhteyttä asiantuntevaan lakimiehen. Meidän lakimiehet on onnistunut sopimaan asian tässäkin vaiheessa, mutta tyypillisesti se on huomattavasti kalliimpaa kuin siinä vaiheessa, kun se kirje ensimmäinen kirje tulee. Jos sovinto maksaa aluksi 100, niin haasteen tultua se maksaa monesti 1000 euroja. Ja täyden oikeudenkäynnin jälkeen hävinneen osapuolen kulut voi nousta 10 000. Meidän toimisto on auttanut satoja kirjeensaajia sopimaan asia oikeudenhaltijoiden kanssa. Näitä neuvottelupalveluita käyttäen meidän asiakkaat on säästänyt rahaa ja saanut parhaat ehdot sovinnolle. Sä voit antaa verkkokaavakkeen täyttämällä neuvottelutoimeksianno ja me ryhdytään välittömästi toimeen. Voit odottaa neuvottelutuloksia noin viikossa. Olemme tyypillisesti saaneet alennettua korvauksia noin 30-50% ja meidän asiakkaat on aina säästänyt rahaa käyttäessä meidän palveluita. Osana tätä sovintoehdotusta me edellytetään, että oikeudenhaltijat allekirjoittaa salassapitositoumuksen. He eivät saa kertoa asiasta kenellekään, ei viranomaisille tai toisille oikeudenomistajille. Ja kauttamme sovittaessa saat varmuuden siitä, että oikeudenomistajat eivät myöskään lähetä uusia kirjeitä. Me pidämme huolen siitä, että näin ei käy. Meidän laatimassa sovintosopimuksessa osapuolet eivät myönnä syyllisyyttä. Tästä ei ole siis pelkoa. Sovintosopimus ei ole myöntö syyllisyydestä. Tämän asian sopiminen ei ole rikollista, eikä siitä tule rikosrekisteriä, eikä se näy esimerkiksi myöhemmin
työnhakuprosessissa millään tavalla. Se ei mene tuomioistuimen mihinkään tietokantoihin eikä poliisille. Eli nimesi ei tule mihinkään julkiseen rekisteriin solmittua se tällaisen sopimuksen. Ja jos sä kaipaat lisätietoa meidän neuvottelupalveluista, tai jos sä oot saanut haasteen, niin mene meidän sivuille turre.com. Ja siellä turre-neuvottelija löytyy meidän neuvottelijapalvelu. Me voidaan varmasti auttaa.